Se ois Kettu täällä taas. Ja tänään on tän Ähtärin eläinpuiston campingin arvosteluvideo. Ja tässä videossa on kriteereinä ehkä niinku leikkipuisto, ranta plus kaikki niinku sellaiset erikoisuudet on plussaa ja vessat ja mitä nähtävyyksiä on. Ja mä annan sit lopussa vaikka sellaisesta 0–5 arvosanan. Mutta eka kriteeri on leikkipaikka. Eli katsotaan. Täällä on kiipeilyteline pelkästään. En ole ainakaan nähnyt täällä muita leikkipaikkoja. Eli tässä on ihan vaan tämmönen ylösmeno kohta, liukumäki ja sitten täällä alla tällainen paikka. Sitten tässä on kiipeilytelineessä yleensäkin tällaiset, mistä voi kiipeillä ylös. Ja sitten tällainen verkko täällä. Sitten tällainen, missä voi vetää vaikka leukoja. Sitten tässä on toinen, mistä voi kiivetä ylös vähän erilainen. Tämmönen, mistä voi kiivetä ylös. Ja sitten toinen sellainen. Ja tää ihan perus planko. Ja tämmönen leikkipuisto. Tässä on vaan tää kiipeilyteline, toi on periaatteessa hiekkalaatikko, koska tossa on tollaista vähän hienompaa hiekkaa. Mut tän arvosana on ehkä sellaiset, jos 0–5, tai itse asiassa otetaan se 0–10, niin tän arvosana on 6/10, koska tää on hyvä leikkipaikka. Tässä on aika paljon tekemistä, mutta sitten tässä on pelkkä, tässä ei ole niinku keinuja, jotka yleensä on. Mutta mennään sitten vaikka vessoille. Sitten on vessa. Jos mulla ei ole hirveästi sanottavaa, on ihan hyvä. Tänne on helppo kävellä. Tuolla on kaikki paikat. Sitten tossa on respa, jossain joku vissi ravintola tai jotain. Ja vessa, ne on ehkä joku 7/10, koska ne on ihan hyvät. Mut mennään sitten tuolle liukumäelle. Ja sitten on uivaranta BC jälkeen nyt, koska sitä liukumäkeä vielä, joka on tuolla, niin täytettiin sitä allasta, niin se aukeaa vissiin 12, niin se tulee varmaan tähän videon loppuun. Mut tän ranta on ihan hyvä. Tää on tällainen ranta, mikä on vähän eri paikassa. Tuolla on hyppylaituri, joku venelaituri vissiin. Tuolla on vissiin erikseen ranta, mutta jos on 2, 3 tai 4 paikalla, niin tällaiseenkin pääsee pikkurantaan. Tää on kiva. Se toinen ranta, sekin on ihan kiva. Näille rannoille tulee 9,5/10. Ne on tosi hyviä. Ja täällä ne pääsee niinku silleen, jos on noilla paikoilla, mutta jos ne ei ole vapaana ja sitten niissä on tyyppejä, niin niistä ei varmaan pääse tänne aika varmasti. Mutta tuolla on toi toinenkin ranta, sinne se on ehkä vähän yleisemmin käytössä, mutta tää on ainakin tosi hyvä. Mutta mennään sitten siihen liukumäki-klipin pariin ja arvosteluun. Mä lähden kattoo, jos mä pääsen kuvaa sen kohta. Mut joo, te pääsette siihen niin kuin nyt.
Ja nyt on tän vesiliukumäki-klipin vuoro. Ja tää tulee olemaan myös eka ja vika tämmönen arvosteluvideo, koska mä en kuvannut niistä muista paikoista klippejä ja mä oon jo kotona. Mutta tää vesiliukumäki oli aika hyvä. Tää on 10/10. Tän koko paikan arvosana on 9/10. Mutta tää video alkaisi olemaan tässä.